Hyvää iltapäivää minunkin puolesta ja lähden tätä esitystä heti vetämään. Eli me tiedetään, että alueellinen hoito- ja palveluketju on sovittu kokonaisuus, jossa hoidetaan ja tutkitaan ja hoidetaan muistisairaita sosiaali- ja terveydenhuollon eri tasoilla. Ja tämä alueellinen hoito- ja palveluketju muodostuu kotona asuvan palveluista, välimuotoisista palveluista, ympärivuorokautisesta hoivasta, perusterveydenhuollosta ja erikoissairaanhoidosta. Ja kotona asuvan palveluissa muistisairaan henkilöiden osuus vuonna 2015 oli säännöllisessä kotihoidossa 21% ja tavallisessa palveluasumisessa 23%. Asiakassegmentointia voidaan hyödyntää paljon apua tarvitsevien tunnistamisessa. Ja RAI-mittareista MAPLE on hyödynnetty ikäihmisten palvelutarpeiden ja palveluihin ohjautumisen tutkimisessa. Mä oon tähän nostanut kaksi tutkimusta, joissa on hyödynnetty MAPLEen perustuvia asiakassegmentointia. Ja mä lähden niin kuin tarkemmin nyt menee läpi tätä kotona asuvien enintään keskivaikeasti muistisairaiden henkilöiden palvelutarvetta. Aineiston analyysin otettiin uudet asiakkaat, eli asiakkaiden ensimmäiset RAI-arvioinnit tarkastelujaksolta 1.7.2015–30.6.2016. Ja tästä aineistosta muodostettiin enintään keskivaikeasti muistisairaiden tutkimusaineisto, siten, että sinne heillä oli diagnosoitu muistisairaus ja kognitio oli alentunut, mutta ei vakavasti alentunut. Ja se kognitio määriteltiin CPS-mittarin avulla siten, että huomioitiin ne asiakkaat, joiden CPS-arvo on 1, 2 tai 3. Henkilön ensimmäisistä arvioinnista ryhmiteltiin kaksi ryhmää. Vasta palvelua hakevat asiakkaiden RAI-arviointi ovat kerta-arviointeja ja ne on tehty Oulu Screener-välineellä. Ja säännöllisen kotihoidon asiakkaat oli arvioitu kotihoidon RAIlla. Ja tähän RAI-aineistoon yhdistettiin käynnit Hilmosta, kotihoidon laskennasta ja avohilmosta, jota pystyttiin tarkastelemaan näitä palvelutapahtumia. Ja tämä kuukausi määrittyi siten, että me ajateltiin, että kuukauden aikana asiakkaalle ehditään järjestää palvelujen hoitosuunnitelmassa suunnitellut palvelut. Ja myös tässä kuukauden kohdalla tarkasteltiin, että millainen on muistisairaiden henkilöiden palveluprofiili. Puolen vuoden seurantajakson lopussa tarkasteltiin, millaiset tilapäiset palvelut tukevat muistisairaan henkilön kotona asumista ja mihin palveluun muistisairas henkilö sijoittuu. Säännöllisiä palveluja vasta hakevien ja säännöllisen kotihoidon asiakkaiden ikäjakauma oli samansuuntainen. Naisten ja yksin asuvien osuus oli suurempi säännöllisen kotihoidon asiakkailla ja säännöllisen palvelujen vasta hakevilla oli lähes avun osuus suurempi. Toimintakykyä tarkasteltiin kahdella mittarilla. Kognitiivisen toimintakyvyn tarkasteluun käytettiin CPS-mittaria. Ja kun me oltiin siinä alussa tehty se rajaus, niin tässä tulee näkyviin siitä mittarista arvot 1, 2 ja 3. Ja näissä molemmissa ryhmissä CPS-kakkosten osuus oli suurin, jolloin asiakkailla päätöksentekokyvyssä, ymmärretyksi tulemisessa ja lähimuistissa oli hieman häiriötä. Ja fyysistä toimintakykyä tarkasteltiin hierarkkisen ADL-mittarin avulla, jossa tarkastellaan neljää toimintoa. WC:ssä käynti, liikkuminen, henkilökohtainen hygienia ja ravitsemus. Ja hierarkkisen ADL-mittarin asteikko on 0–6. Ja tässä tämä ryhmiteltiin siten, että ADL 0 tarkoittaa, että
nämä asiakkaat on omatoimisia näissä neljässä toiminnossa. 1-2 tarkoittaa, että on ohjausta ja hieman sitä avun tarvetta, ja 3-6, että on sitä runsasta avun tarvetta. Ja kun näitä katsoo näitä jakaumia molemmista näistä toimintakyvystä, huomataan, että suurin osa kotona asuvista keskivaikeasti muistisairaista henkilöistä, niin aika hyvät toimintakyky. Ja sitten jos lähdetään katsomaan, että millaiset palveluprofiilit tällä kahdella ryhmään kuuluvilla muistisairailla henkilöillä on, niin tähän tarkasteluun lähdettiin tekemään tällä 15-luokkaisella MAPLE-palvelutarveryhmittelijällä. Ja tässä on tämä kaaviona tämä MAPLE. Ja tässä oikealla taulukossa on nyt yritetty kuvata, että miten nämä tarvesegmentit on muodostettu. Eli MAPLE-palvelutarveryhmittelijästä ryhmiteltiin pieniä ja palveluprofiililtaan samankaltaisia ryhmiä. Ja jos lähdetään niin kuin vähän tarkasti 5 tarvesegmenttiin. Ja lähes omatoiminen tarkoittaa sellaisia asiakkaita, jotka pärjää siellä arjessa ja selviävät aterioiden tekemisestä. Sitten tämä rajattu avuntarve, niin asiakkailla voi olla aterioiden valmistelussa vaikeuksia, kotiympäristö- ja lääkityksen ongelmia. Ja sitten täältä kun lähtee katsomaan, niin on tämä heikentynyt fyysinen toimintakyky, kognition alenemaa, mutta pystyy nielemään ja saa riittävästi aterioita ja ei ole ollut kaatumisia. Ja nämä liittyy vähän enemmän tähän arkisuoriutumisen avun tarpeeseen. Kliinisen tai psyykkisen avun tarvetta on asiakkailla, joilla on haavoja, käytösoireita tai päätöksenteko on heikentynyt. Rajattu kognitiovaje kuvaa asiakkaita, joilla on kognition alenemaa, mutta ei käytösoireita, ei vaeltelua eikä kaatumisen riskiä. Ja romahdusvaara kuvaa asiakkaita, joilla on kognition alenemaa ja sen lisäksi käytösoireita tai vaeltelua tai toi kaatumisen riski. Ja sitten on vielä tämä heikentynyt fyysinen toimintakyky, kognition alenemaa, vähän aterioita tai nielemisongelmaa tai kaatuminen. Sitten tämä alin tarvesegmentti, niin tässä on sellaisia asiakkaita, joilla on tämä heikentynyt fyysinen toimintakyky ja sen lisäksi käytösoireita tai kognition alenemaa ja sen lisäksi kaatunut. Ja näitä tarvesegmenttiä avulla tarkasteltiin sitten säännöllisiä palveluja vastahakevia, joilla ei läheisapu. Ja yli 80% näistä säännöllisiä palveluja vastahakevista sijoittuu näihin suuren tai erittäin suuren palvelutarven tarvesegmentteihin. Ja avun tarve, kognitiovaje ja jatkuva valvonta, niin siellä lisääntyy tuo palvelujen käyttö, mutta se oli satunnaista. Tässä on myös otettu sitten säännöllisen kotihoidon asiakkaista tämä läheisavun, jolla oli läheisapua. Ja tässä nämä asiakkaat on näihin tarvesegmentteihin, näkee nämä osuudet, ja tässäkin on melkein 80% suuren tai erittäin suuren palvelutarpeen tarvesegmenteissä. Mutta se ero niin tuohon edelliseen, niin tässä suurin osa asiakkaista on tässä rajattu kognitiovaje. Ja sitten näin, että pääpalveluna oli kotihoito näissä kaikissa tarvesegmenteissä. No tähän kuvaan nyt on laitettu molemmat, että on tämän ryhmät, että säännöllisiä palveluja vastahakevat
ja säännöllisen kotihoidon asiakkaat. Ja näissä molemmissa ryhmissä, joilla oli tätä läheisapua, niin näkyy myös, että on myös näitä lyhyitä sairaalajaksoja, ympärivuorokautisen hoivan jaksoja enempi kuin tarkasteltuna, jotka oli ilman läheisapua. Tässä kuviossa on palvelujakaumat tilanteessa kuukausi RAI-arvioinnista. Se tieto on nuo, jotka on tuossa sulkeessa, ne numerot. Ja toi poldatut numero kuvaa sitä tilannetta tämän tarkastelujakson lopussa. Ja palvelujen käyttö lisääntyy tarkastelujakson aikana. Ja jos vähän tarkastellaan tarkempaan, niin tässä säännöllisiä palveluja vasta hakevilla ilman säännöllisiä palveluja osuus pieneni, mutta sitten taas niin kuin ympärivuorokautisen hoivan osuus kasvoi ja toi pysyy samana toi kotihoito. Ja säännöllisen kotihoidon asiakkailla aika lailla vielä on tämä kotihoito pääpalveluna, mutta myös sitten oli siirtymisiä ympärivuorokautiseen hoivaan ja jonkun verran sairaalahoitoon. Ja tässä on myös näkyvissä kuolleiden osuus. Kuukausi RAI-arvioinnista, niin siinä kohtaa säännöllisiä palveluja vasta hakeneista 8 oli kuollut ja säännöllisen kotihoidon asiakkaista 12. Mutta nämä luvut on prosenttilukuja, että se on ihan aika lailla niin kuin myös huomioitava asia, että kun etenevä muistisairaus, niin tämä palvelujen käyttö ja myös sitten tämä tulee kuolleiden osuus on näkyvissä. Tähän suoraan. Kotona asuvien muistisairaiden tätä palvelujen vaihtelevuutta lähdettiin jäljittelemään tarkastelemalla näiden muistisairaiden palvelutapahtumia tämän seurantajakson aikana. Ja etenevä muistisairaus vaikuttaa palvelujen käyttöön, joka tulee myös näkyviin siinä, että tämän tarkastelujakson lopussa ympärivuorokautisen hoivaan siirtyvien osuus oli 7%. Voidaankin kysyä, että miten me mahdollistetaan niin, että palveluja vasta hakevilla he saavat oikeat palvelut, oikean hoidon muuttuvaan palvelutarpeeseen. Ja yhtenä ratkaisuna voisi olla alueellinen asiakas- ja palveluohjaus. Mutta palvelujen suunnittelussa oleellista on, että suunnitellut palvelut perustuvat palvelutarpeen arvioon.